Me ollaan nyt Vaalimaan rajanylityspaikalla ja tämä rajanylityspaikka toimii tällä hetkellä venäläisten porttina Eurooppaan. Ja tämä johtuu siis siitä, että Euroopan ilmatila on suljettu venäläiskoneelta Ukrainan sodan takia. Eli venäläiset ei pääse lentämällä matkustaa niihin Euroopan kohteisiin. Mutta ne voi tulla ensin Suomeen ja matkustaa sitten täältä sinne, minne haluaa mennä. Monet maat on rajoittanut turistiviisumien myöntämistä venäläisille, mutta ei kaikki. Ja myös Suomi myöntää niitä edelleen. Ja koska Suomi kuuluu Euroopan vapaan liikkuvuuden alueeseen, eli Schengen-alueeseen, niin yhden maan viisumilla pääsee lähes kaikkialle Eurooppaan. Mutta monen mielestä on väärin, että venäläiset saa matkustella normaalisti, kun Venäjä käy hyökkäyssotaa Ukrainassa. Ja nyt EU-maat neuvottelee siitä, pitäisikö viisumit kieltää yhteisesti. Mitä mieltä sä oot?